No niin, hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa tänne Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle kansanterveyspäivään. Mun nimi on Markku Tervahauta. Mä oon tästä vuoden alusta lukien ollut tämän laitoksen pääjohtaja. Itse ajattelen, että kansanterveyspäivä on kyllä oikeastaan joka päivä. Meidän pitää sitä työtä arjessa tehdä, muuten ei tule tuloksia. Toisaalta mä oon sitten vähän sitä mieltä, että jos katsoo historiallisessa perspektiivissä, niin mitä tämä niinku tää kansanterveystyö oikein on ollut aikojen saatossa ja mitä se on tänä päivänä ja mikä sen tulevaisuus on sitten. Ja monastihan tällaisissa tilaisuuksissa, kun saa hieman puheenvuoroa käyttää, niin voi aina vähän hätkäyttääkin. Ja voitte tykätä huonoa, kun mä nyt sitten pääkallon kuvia täällä kansanterveyspäivässä liikkeelle, mutta mulle tuli mieleen, että kun miettii niin kuin aikaisempien aikojen toimijoita, ja kun mä muutama vuosi sitten tuolla Pariisin katakompeissa turistina kävin, niin mä niin kuin havahduin siihen, että itse asiassa tämä koko katakompi juttu, joka on tänä päivänä turistin nähtävyys, niin se on tehty kansanterveyssyistä sinne se koko homma. Ja 1780-luvun tienoilla Pariisin päättäjät havahtui siihen, että tämmöinen viattomien hautausmaa muodosti terveysongelman ylikansoitetussa kaupungissa, jossa oli paljon sanitaatio-ongelmia ja tartuntatauteja ja kuolleita. Ja jotta sitten ei olisi tarttunut niin paljon niitä infektiotauteja, niin huomattiin, että tämmöinen viattomien hautausmaa, joka oli niin kuin tyypilliseen tapaan niissä kaupungeissa, niin se oli niin kuin astia muureilla ympäröity. Siinä oli haudattu ihmisiä liikaa, päällekkäin toistensa päälle. Eli se oli täyttynyt se astia itse asiassa sitten niin kuin siitä haudatusta vainajista. Ja todettiin, että tämä on ongelma tälle kaupungille, ja se suljettiin se hautumaa. Ja sitten muutaman vuoden päästä huomattiin, että kun siellä on kalkkikiveä louhittu laajoilta alueilta kaupungin alta parinkymmenen metrin syvyydestä, niin siirretään sinne ne hautausmaalta ne luut. Ja näin tapahtui sen hautausmaan osalta ja itse asiassa muistaakseni satojen muitten. Ja koko hautaustoiminta, mistä kautta sitten myöskin niin kuin tartuntatautien ehkäisytoiminta, jätehuollot ja muut vastaavat, niin muuttui siinä kaupungissa ihan toiseen moodiin. Ja sitten he järjesteli ne luut tänne katakombeihin tällä tavalla siististi. Ja tänä päivänä siellä sitten turistit kulkee, mutta tämä oli kansanterveystyöhön liittyvä ratkaisu. Tuossa on tämmöinen lista erilaisista tutkijoiden tekemistä innovaatioista, jossa on ehkä vähän viihteellisesti haettu, että minkälainen määrä globaalisti noihin liittyy erilaista ihmishenkien säästämistä. Tuossa loppusarakkeesta näette sen määrän miljoonina säästettyinä ihmishenkinä. Moni noista asioista on nimenomaan tartuntatauteihin, rokotuksiin liittyviä, mutta siellä on tietysti muutakin. Ja tietysti aikaisempina aikoina niin kansanterveystyö pureutui aika paljon siihen, että nimenomaan säästettiin ihmishenkiä, estettiin kuolleisuutta. Siitä päästiin jo sitten pikkuhiljaa toki siihen, että ymmärrettiin, että varhainen tautien toteaminen myöskin voi johtaa siihen samaan tulokseen. Ja sitä tietä me on pikkuhiljaa päästy siihen, että tänä päivänä meidän hyvinvointi on niin hyvä, että me voidaan fokusoida aika pitkälti siihen, että olisi hyvä, merkityksellinen ja terve elämä arjessa. Mutta tämä on se matka, jota on tehty. Ja tutkimus on se, joka on raivannut tietä niille innovaatioille, joita me tänäkin päivänä sitten halutaan tämän väestön terveyden ja hyvinvoinnin eteen toimiessamme niin toteuttaa. On tämmöinen vähän, mä löysin tämmöisen linkin. Katsotaan aukeeksi täältä nyt sitten vai ei. Näköjään. Vähän viihteellinen tämmöinen linkki, jossa on tämmöinen scienceheroes.com. Ja täällä on semmoinen vissiin parin, ehkä 100-200 hengen lista tämmöisiä top
lifesavereita, siis tutkijoita. Ja tuossa niin kuin tämän laskutavan mukaan niin nämä tyypit on siis seivannut tuommoinen 5,4 miljardia ihmishenkeä siinä aikana, kun heidän niin kuin innovaatioitaan on ihmiskunnan käytössä ollut. Totta kai jokainen kuolee aikanaan, mutta ymmärrämme, että ennenaikaisia kuolemia tässä on haettu. Täällä on tietysti muutakin kuin tämmöistä soteilua niin sanotusti. Et siellä on lannoitteita ja veriryhmien keksintöjä toki. Sitten jälleen tullaan rokotuksiin, vedenkloorauksiin. Joka on niin kuin lähellä myöskin meidän suomalaista toimintatapaa, että vaikka meillä on niin kuin rokotteita ja immunisaatiota käytössä, niin sitten kuitenkin iso kysymys on myöskin siitä, että onko olemassa terveydenhuoltojärjestelmää, joka toimeenpanee tämmöisiä sairauksien eradikaatioita. Mehän ollaan tässä hyviä. Näitä listoja täältä löytyy, mutta että tämmöistä niin kuin näkökulmaa näihin asioihin voi myös ottaa, kun me tästä kansanterveydestä puhutaan. No sitten, jos katsotaan vähän muitakin asioita, jotka tähän teemaan liittyy. Mä tosiaan viittasin siihen, että public health ja kansanterveyttä edistetään aika vahvasti myöskin tällaisilla asioilla, jotka liittyy kunnalliseen infraan. Liikenneturvallisuus on ollut valtavan kehityksen kohteena, me ymmärrämme sen monistakin syistä, mutta sen takia mä haluan ottaa näitä asioita tähän esiin, että me ymmärrettäisiin, että sitä kansanterveyden edistämistä tekee monet muutkin tahot kuin me sote-ihmiset ja kansanterveysammattilaiset. Ja meidän pitää tukea heidän työtä ja he sitten tukevat myöskin meidän työtä. Työturvallisuus ja terveys tosi tärkeä, aikuisväestön ylipäätään hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, jossa on edelleenkin meidänkin maassa tänäkin päivänä paljon työsarkaa. Terveysturvallisuuteen sanana viitataan nyt sitten myöskin nimenomaan tarttuviin tauteihin, pandemioihin ja sitten niin kuin rokotustoimintaan. Sydänaivojen ja verisuoniterveys on meille erittäin läheinen tuttu asia. Mulle se on henkilökohtaisesti ikään kuin mun ammatillisen taustan koti, niin kuin varmasti monelle muullekin täällä. Ruokaturvallisuus, terveellisen ravitsemuksen merkitys on paljon esillä, mutta nimenomaan myöskin noiden kahden teeman kautta, jossa mikrobien ja toksiinien merkitys on edelleenkin tätä päivää. Me voitaisiin tuohon äsken jenkkien listaa varmaan mielellämme liittää vaikka Arvo Ylppö hyväksi tutkijaksi, joka sitten loi terveysjärjestelmä, joka me tänäkin päivänä ylpeydellä viedään eteenpäin. Suun terveys on tänä päivänä erittäin tärkeää. Mutta edelleenkin perinteiset asiat, alkoholin, päihteiden, tupakan, liikkumattomuuden, lihavuuden ehkäisyn kautta, unen kautta on todella tärkeitä, ja nimenomaan tänä päivänäkin sitten me kuullaan näistä teemoista viimeisimpiä tietoja ja toteutuksia eri puolilta Suomea. Tämä toiminta toki, mistä tässä nyt puhutaan, on myöskin varsin kansainvälistä. Ja on ilo tietenkin tulla Suomesta kansainvälisiin ympyröihin näillä asioilla, joissa meillä on erittäin vahva perinne, hyvä osaaminen ja tehty erinomaista työtä suomalaisten hyvinvoinnin ja terveyden eteen. Hyvin tuloksin. Mä tuohon lopuksi vaan otan tuon sanan mielenterveys, koska sitten aika monessa hyvinvoinnin ja terveyden tematiikassa on kuitenkin sitten lopulta kysymys motivoimisesta, voimaantumisesta, kavereiden kanssa tehtävästä yhteistyöstä, kohtaamisesta ja se, että millä lailla henkilö tykönänsä tuettuna, tuupattuna, saa sitten itse myöskin niin kuin lähdettyä liikkeelle niissä omissa elämäntapamuutoksissaan ja toiminnoissaan, niin ratkaisee lopulta hyvin pitkälle sen lopputuloksen ja vaikuttavuuden. Näillä sanoilla tervetuloa vielä kerran tähän kansanterveyspäivään. Ja ohjelma jatkuu nyt tästä sillä tavalla, että
perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikko käyttää valtiovallan tervehdyksen. Ja sitten me siirrytään sujuvasti hänen jälkeensä sitten tuota Terhi Kilven johdolla, joka on aamupäivän puheenjohtaja, niin jatkamaan sitten meidän sessioita. Mutta arvoisa ministeri, olkaa hyvä.